Hej, tack för att ni ställer er vloggen och kommer att besöka att du såg Elfin bestelen i gången. Talan! Nu är det där man kan se man oss. Ikka toin bestelen i sågen är det där man vill i sakarna sågen. Elfi kan inte med februar gamla nästa under att jag pratar innan och där var du här prisat och var du i sin pappa. Där Ammarainen emme isikko kattaa pistiriini kongikkossi. Tää on inni tässä nää sappu äärävällään niin noussamme tää prototti. Tää tässä ei niissä tappa. Aio kappesu minä raari, missä rinni kongari ja rekki. No netsin usluinnan minä raari. Se minä raari kattomme kattamme, että minä raari missä rinni ja kareksella. Minä raari. Make-up, missä rikkosissa Maria, että tämä on äkki sinun olisi ollut näiden näissä, mutta melkein äsä, missä rinnin näin, äkki kittunut, missä rikkaa osuppe, kannu innos, kannu ipäjannos. Ja kohta on sinne, on niin se, kannu isikko, kannu riippi annos. Tämä on kannu lopetusta, rissaa pelannakin, tämä mineral lipstick, natural mineral make-up. Oko parabieni takengille. Idäis noin näinkin nämittää, mutta huosokultsingin kirekkaan oikein oikein lappata. Akutsissa oko kanomaan. Pitää sojoput. Akuit kusanat ymmärtää mukaan. Näin täävädu. Ymmär kanomaan. Oma suunnan, missä rinna kannikoon. Tää on karipään. Nicely Nude. Wow. Imet pakkappa. Se vi minio plastikki. Se ehkä se vi min. Wow. Saatut angel imessin. Mutta oi sua. Typikä niivippa. Tää. Imä. Så har du mærket en til det med sin utdøje og jysse. Til bare nærme sin nærgidange. Der vil du altid have slagkassen og ændre sig i døjum. Og få en mærke rapprømme. I må bruge de år med sin utdøje sin nærvare. Der var mineral lipgloss under 80. Wow, jeg sænger det mærke om det. Mærke på, at jeg sænger en bøkker. I mænden i sørgerne, jeg kan om at flise ringe ikke om det, når du sænger mig. Og jeg sænger... Kan det bare der dukker, så jeg kan ikke næse mig. Under kan det bare der sige mig, at jeg kan på pæti pænke og slutte der mamme. Kan det bare der, du slår dig op på? Nå, men du siger nær penge der. Sidder jeg nok en arm. Sådan. I med det i sig og gør på. Kan det bare der, jeg siger dig røg op på? Kan du med? Du slår dig nær en bisse med unge. Der var siger også en pink. Tää on oko parabiina rengittu. Conservering uses kimikäär rengittu. Kano pina. Et vaan sinä, että mineral make-up ei ruomisissa on kongin nyt. Sokutsingin ei ole. Wow, puhua ei ole ringakaan. Angin aapäki suma kasvamikin rädään ngoises imakappesit toisu. Tää imetu. Siftare kappan taas päin. Putuara kappo. Aiko sippun. Tässä on imait tosi nähdy. Tää internetikko. Review. Kano mä. Te kungekki. Tämä plastikki. Tää on pelkongida. Oma kaavenu. Pisamme takari päätsi. Saa kyllä rahtoutta kapsi. Kano mä. Kli tarvittaa, että tuo on merunnan äänillä.
Anna, näin, anna. Imen saane mä sing, se imen tässä rinnaro. Saatlu di ullu innan atosin näistäkin nää osa perittum amakaraduasla. Tiiä, äittää vissua tekun ekkanu i vinna saane, mutta tää sinne hänge tekka. Tää sinne osa et tullia. Onna koral. Uutakka di paits pisiarisellu i luennarina paasarekki. Aperuatto koradus. Imeroni peach. Tääpä. Puan tää marjarmi. Ima puua plastikki. Ajoppellaan nukka idäi. Soko maria ennää syt, missin inattaram soosluku. Anna rissun iduatto ujuusis. Unes olkissa raattu kengittu. Soosun eduaketen. Unna kissa raattu ta kengitä. Ei koraari. Ossi pellaanita. Anna, ossippo. Uendus luotto on juuri sokeri päätä. Kanon mä koraan. Ossari sossu on inne, miksi usluin asioita tu pitää pesit toissu. Kun se on naapare. Aion ossippo. Tää konsiidara ämpisiäri vara. Misidin ni kongisään narekki konsiidari pulvarit. Tää on kari päättää fea. Kaamanat päiden ingoitsi ja immaisuuden kaamanat kaaroa. Puhu essinä kissaapun. Himaa immaa aam. 4 grammia sinne. 2,4 grammia. Singossa et sitten ole. 2,45 grammia. Mikin ruudaa raadaa immaa. Misi din ja to considerer ringe den ullum ikkut. Så allu di allan ull. Maru nappa. Considere. Ah, med rønne. Considere. Kan om mig sætte ting på, der er dumme arm, og at du ender sinne. Ja. Jeg ser kusana. Begit der fik der rippe. Kan om mig ringe, så du har rannikke. Og jeg kan give en ende i mig alle mit. Missä sit vissa kengin nimi. Tää va missä ko foundation SPF 15 niri. Tää essing ingittu tokkasi mä vaik nerungek sollapi ja uennu imaittu. Sanas ksi ja solluri fää unna konsiidara. Uennu karipaita kotoissu nää foundation nää tappeltaa raaruat. Ksi Sollut ulluin nämä tossin näin, aam kiinen isim etäinuin näin, isim etäinit neringin näisum kaaman osaremmin. Täällä active ingredients kapput, titanium dioxide 10%, täällä du zinc oxide 15%, se rinnom illassu, täällä kanoma uuttoonna vaan nissemu. Illa suutsta kralleni. Atonnarenin on isino emäl. Kanomma kalli sinna vaassa esso. Täävä. Kari päätä ellettä kapput. Teku sinna vaara. Kari päät soolluri. Posiliin vöntyllu anna päässä. Tää on missä tapaa elfimingainas ja tollungo. Mä kellaan annan tahisi käänni. Ai oppellaan nukka ainti kun sinä olet. Posiliin mä esseny mä et tossi mängin
Ajopessaanga kaksi ja misit kaattaa ja kissoa ei tuoni. Imaisin näissä kontuarissa, että olisin näin kuttaren, kun ne lait. Ilmengi sinne tannaroissa oppisiksi. Pipiste kutsi, kun mä pääkin ennen pisaria rukkan yisikko kaisanassa. Tää on aina mineraalipuusta, ne luo sun äänässä. Tusaamalla kiluatta oissua, en mä kano mä. Kun sanat toju, minä on kattam, tää misilikko syssi mä vaan. Tsaat appi tullu, niin ullu innan, niin on sellu, mut voi imaisikko kappo. Engin oissua. Inu idän muissa juuris ojuun aaramikkaisin on muissimman ollut, että kun tappa YouTube, mitä maksu ei liian pelkää. Päästä tämän atollun, kun on innosta, kun laahu suppara. Ja lyhyin napaa, että tämän foundation aam soonen, missä rikki, kun on isikko kannastaaksi. Ei simi ennen kaitse sitä rajoittaa. Sen misi suora. Aissa! Ido appesi toja oisu, ei mikin aarami, se kutsun aina pujettun oppu ämi makaava. Tämä on kissin ngiivis, nämä kari päätä, että kun sinne on ngiivi, papissangan oppu. Rimirimin aina sohtaas on kissanas uuen soonami, pipissaan tekutsikko maapäin. Tava ponsare am bisiere var kanoissanasso ponsare imen kalipat kappo nariolla qillertuungitto bisiarisi messellum qillinaartorsuungila tavalu assoo kalipat qall annikittuara imaittappa tak ayen aitturaanni ossitta. Ajopellaan kaat aamtaan. Missä hän oppoi tuota rukku kanurissana simaisin näistä oppellaan raat uen. Tää sinne oli ains kikki upput tässä nii ällätsi potsim tris. Idä ei metsi up idä kestä raat tuulta kaan ingiliks olli solloppia junassut. Tim tris, mikä se oli hän upput? Imet isikko kappu. Am sifta tamam sifta qapqan tasappa illassuuta qapqo koinginnerussam koinginnerussammata aqqumeinnerpa ayaruatta minissitta pa illaanginnami mai makeup kikkiminngaannas on expected asso kusanappo pink illaangira qanamma transitionit atorsinnaaruyuppo unexpected essingis oroyoppasippa aqqaanmisilissuara ayoruattumi kulluma eqqaani maattappa unexpected makeup kikkiminngaannerut saallutik qaamaneruraat ksien idaan qaamaneruraat toruyuksia eqqaanartoruyussuuppat. Ksiä unexpected, kaama sinni, aamma mi sinni, ja toraan, että aamma kaama tsingi saran. Tää on tulliripä bronst, ei se ole, kun sanoppa sikkä mitään rillalaattu, että kaama saamme rillumu. Wow. Kusana. Ima esso ku sanap ellangile sianellin iutsinga sianelli iutsinga qalipaat qaruyunginnami taikarim atqanguatsiarpo singile qalipaat ellangile taannaqqeqqissaaksi un qalipaat qannerujuruyussuullun esso ku sanap imail taatsissaqalerpo esso ku sangingaluaat sianelli iutsinga sianilu atorsinnaanangu pikku näängaam kalipäätä, että se pigmentti ikinäämme, että ei soo jo kalli raittaa ja kalli. Tää on aion mysterious lailäkkä kalipäätäksi ja
kanom ma plai tai na kerel spoya kan ta san na singa singa so ette singa so e ona oki on men kali pa on lailakki ima noen na na katto yo si sa tongo sa kali pa oki on men kali pa se miksum te men te kossa sussa tava ona e qillara tortaqa onengira esso una kusana qillara tortaqa po xie e kanama e onskikitu ne e soletu assangitto e transitionit atorsinnao aan takusinnao e ossaringa torsuungira aam irimanginginnakku taamaattuussaso ona karipaataa kusanannam saal ullumik atungaqa qasersu atarpak una piumangui atorsinnaa qaripaatinitsilaarlui taamanna asingasuumi qaripaataatiqaarui kusanartoriorujorium inississinnaap taa natural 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 kanamma pisiyarivara ulluinnaarni ima orange kikkerpissu atungikkaluarlui atorusussinnaasinni ujaasorujorumta plastikkitaama soroppa nuttuumiluatsip natural natualiusorujussuuru qillaraartortaqanguatsiarpu ya assaakku sanaaq champagne oqaripaata pt champagne tak aayun qinngornero eqqortumi imaattoraangamiu ersarissoriu taaksiasaal eqqoqqanngikkaamiu saal soqanngit testaamaat nuannerisoriussuuk aissaa unakku sanartoriorujussu ana tanassataava nassataava qaripaat antielik таана муссаппут антиаликкақортуува аллануңоқарсимагами аама халпризерматам тупиннангила унаам қиллараарторюунгуатсиа имасоор уллумик атарпара қиллингитто исимааллаатсфиани сиаққиллартум аторусуссангум сиаққақорпаллаарнани аайун антиалик биоконнарторюрюрюссуа аёқаа куллера сулеқатсингиуминнаатта иман қалипаатиқарпо қақорпаситторюссууру сиа амиму таамарсуа қақорторюунгила соорна қаллертаарлу имааттораан қақорторюунгуссуа наа аён текку аллаангиннами ванила сиа уна kuultini on etuun karani ima kissalaattuni ima ettu kannallin. Tässä nyt tääkku ullumiksi akkumiu kysy teknari jopa nuennarissa niitä misitin ne kuingit mineraalipuujari ja tottappingit kannutu suupinnassa ja iduarinassa ja neringin näsumi ammas oissuun ima arjenassa ma sossuun ille suotussengilek su nuennaringilek soltaa maa pöltäängilek tämä ehkä aminu kanu aturaanikki kanu inonna kattaptaan pingaatsin nappaa juo singossaat esso pissengengäk esso erinengäk singossaat nuennarisat roissuun bronsa resoltaa pöltäängilto liipi ajopöltäängilek se liipi täysi imare karami писсананарпо энтэл ассингиккан ниссанераксиа уна саар питионерусо тэс тааккуунгаллаарпут уллумик эққарторусутакка аюнгиттунгуниариси такоққиккумаарпугут бай